tervetuloa Kuun ja tähtien pariin. Tämä on ikuisen autuuden planeetta, Planet Fun Fun, ja vieraanamme on Vesa-Matti Loiri. Maantietä matkaa kirjaton, karjaton mies. Kruununkin kyyti liikaa ois hälle kenties. Outoja hälle kun on isänmaa kotipaikka ja lies. Puolue, perhe ja muut, verot, verka ja velka ja ies. Kuntahan, yhteiskuntahan kuulumaton. Huonoin hän kansalaisista kaikista on. Ellei hän kuulunekin elon varmemman valtiohon, jonka lie linnat ja maat liki taivaan auringon. Mutta hän laulaa, kuulkaa hän kulkeessaan, hyräilee hymysuin kuin virsiä vieraan maan. On sanat sekavat, soi sorasointuja lauluistaan, mutta ne näin huminoi korpeen kohisevaan. Vei elon viima mun kukkani, jäljelle jäi vain työ. Päivien päättymätön sydän tuskani talvinen yö. Järjestykää polot järjet tai taivaan leimaus lyö. Miekkoinen nainen ja mies en syksynä leipääkin syö. Vaan mua naurattaa, mua itkettää ikiain. Heikkous, heikkous heltymätön. Sanan vapauden vaino ajai. Minkä ne mahtavat pikkuisen piinata vain. Pitkittää mikä on kuitenkin täyttymyslain. Ken kuka haastaa tie elo totuus ja työ ympärit. Tauti ja talvi ja nälkä ja köyhyys ja yö. Sentään mä häpeäisin häntä, ken leipäänsä syö. Kun isän, äidin ja lapsen ja kullankin kuolema lyö. Rakas rakkahin, vieläkö kuulet sä mua? Murheeni huuta kuin kaukaista huhuilua. Muistelen sua kuin kaunista kadotettua. Tuntoni, tuskani määrää mun kauas, kauas nyt sua. Minkä ne mahtavat, konsana korkeimpaa, eivät ne nähneet, eivätkä nähdänne saa. Maantietä matkaa kirjaton, karjaton mies. Maan vai taivahan laps, vai helvetin hehkuun on ties. Outoja sulle kun on isänmaa, kotipaikka ja lies.
puolue, perhe ja muu. On sulla sun itsesi ies. On sulla sun itsesi ies. Vain ies. Itsesi. Meillä puhuttiin, Vesku, aikoinaan psykologian tunnilla koulussa lahjakkuuksien kasautumisesta. Kun sä oot tämmönen kävelevä kasa, niin onko ollut onko sulla ollut sellaista skitsoilua koskaan siitä, että kun sä koet varmasti ja tiedät pystyväsi tekemään kauhean monenlaisia asioita hyvin, niin onko sulla ollut keskittymisvaikeuksia? No sanotaan, että niitä on kyllä lähinnä ympäristö. Joskus aikoinaan koettanut aiheuttaa. Mä en ole nähnyt siinä pienintäkään ristiriitaa. Tehdä erilaisia asioita ja keskittyä erilaisia asioita. Ja mä uskon, että ihan sitä ryöstöviljelyaikaa lukuun ottamatta, joka oli joskus 60-luvun lopussa ja sillä lailla niihin aikoihin, jolloin mä suostuin kaatumaan vähän missä tahansa, mutta ihan niitä aikoja lukuun ottamatta. Mulle itselläni on ollut oikeastaan sitä ongelmaa, mutta erilaiset tahot on kyllä koettanut selittää mulle moneen kertaan, että ei toi ole hyvä, että sä hajotat itseäsi noin paljon. En mä sitä halunnutkaan analysoida sen enempää, mutta mä uskoisin, että kyllä se lähinnä on mielikuvitus- ja uteliaisuuskysymys mulla henkilökohtaisesti, että haluaa tehdä erilaisia asioita. Onko se myös kunnianhimokysymys? En usko, että jos se olisi kunnianhimokysymys, niin mä tekisin niiden eri osa-alueiden kanssa todella duunia. Että kyllähän mä kuitenkin, jos rehellinen olen, niin aika monen asian kohdalla on harrastelija ja nautiskelija enemmän kuin mestariluokkaa. Kun sä mainitsit tuosta ryöstöviljelyajasta, siis joka ilmeisesti liittyy nimenomaan siihen, että painetaan kovasti koomikon leimaa otsaa, niin onko sulla semmoista, että sä kadut niitä siirtoja? En mä oikeastaan kadu, mutta mun ilmeisesti oli pakko käydä se läpi, että suostua kaikkeen ja ihastua siihen, että oli niin hirveän kysytty. Se oli jatkoaika ohjelman yhteydessä Suomen mestaruuskaatumiskilpailut, kun mä voitin, mä tajusin seuraavana päivänä olevani kuuluisa, vaikka mä olin yrittänyt kaiken näköistä juttuja, tehnyt teatterissa asioita ja yhtäkkiä kaikki tiesi, se oli niin näkyvä ja ehkä aika näyttävä. Mä tulin kuitenkin 9 metriä rappusia pää edellä alas ilman, että mä näytin, että sattui. Maksoit kalliin hinnan. Maksoin kalliin, mutta ei se sattunut oikeastaan. Mä olen aika taitava. Tai hoikempana ollessaan oli hyvinkin taitava. Ja se perustui tämmöisiin maalivahtijuttuihin, että mä osasin kaatua kyllä. Mutta sen jälkeen mä sanotaan muutaman vuoden tein kyllä periaatteessa suostuin melkein mihin vaan. Ja mut sit mä törmäsin onneksi Linnavallin Eskoon, jonka kanssa me sitten vietettiin semmoinen hurja 2,5 vuoden poikamiesjakso, asuttiin kimpassa ja Esko kävi mun kanssa keikolla ja säästi mua ja toimi mulle jonkinlaisena musiikin mestarina ja sitten alkoi pikkuhiljaa mennä niin kuin musiikin alueelle ja tehtiin vaikeampia juttuja ja haasteellisempia juttuja siinä suhteessa. Mutta sanotaan näin, että mulla oli helppo viedä niihin aikoihin. Ja sitten mä uskoisin, että yksi hyvä henkilö ja tärkeä kontakti oli myös Pede Pasanen, joka kanssa tekeminen muuttui vähän mielekkäämmäksi, että se ei ollut pelkkää improvisaatio ilman käsikirjoitusta, vaan sitten alkoi olla jonkinlaisia aika hyviäkin käsikirjoituksia.
sen huolineen, murheineen. Se on vain väliaikainen ilon hetki myös heljyvin riemuinen. Se on vain väliaikainen. Tämä elon riemu ja rikkaus sekä rinnassa riehuva rakkaus ja pettymys tuo totta tosiaan väliaikaista kaikki, kaikki on vaan. Tuoksun viekeinkin kauneimman kukkasen. Se on vain väliaikainen. Aika kultaisen heljimmän nuoruuden. Se on myös väliaikainen. Sinun tyttösi hempeä kauneus sekä huulien purppuratuneruus. Ja hymynsä tuo, totta tosiaan, väliaikaista kaikki, kaikki on vaan. Väliaikaista kaikki on vaan. Niin, väliaikaista kaikki on vaan. Niin on, väliaikaista kaikki, kaikki on. Se, mikä tässä myöskin on niin kuin jännää mielestäni, on se, että sä oot ollut niin, niin ison kansanryhmän suuressa suosiossa niin pitkään, joka tarkoittaa sitä, että tämä on ollut hyvin uskollista eri puolilla tämä yleisö. Sekä tuo niin kuin
komedia-osastolla että tässä Leino-jutussa ja kaikessa muussa. Onko sulle tullut semmoisia pelkotiloja tuossa uran vaiheella, että tämä rupeaa jostain päästä hiipumaan? No mulla on aina ollut sitten kuitenkin se takaportti, että siinä vaiheessa täytyy lähteä jonnekin itään mietiskelemään, jos todella keikat loppuu. Mutta että mä oon aika monta kertaa törmännyt semmoiseen, ja mä en haluaisi olla vahingoniloinen pienimmässäkään määrin, mutta että sanotaan näin, että on aina vähän pelottanut ja tullut semmoinen niin kuin huono fiilari, kun nousee joku uusi juttu voimakkaasti, ryhmä tai yksilö tälle alueelle ja sitten haastatteluissa ja jonkinlaisissa kommenteissa ne niin kuin sanoo, että kaikki muu on paskaa, että tämä on se juttu. Niin silloin on aina niin kuin tiennyt, että toi ei kestä 2 tai 3 vuotta kauempaa. Aivan. Koska asenne on aivan väärä, koska kyllä se nöyryys kuitenkin, Suomen kansa on niin rehellistä ja yleisö on niin rehellistä, että jos artisti itse laittaa kaikkensa peliin ja ei hirveästi diivaile eikä isottele ja antaa muillekin tilaa, niin se mun käsittääkseni aina riittää sitten kuitenkin kuulijoita ja katselijoita. Niin. Mutta kyllähän se jossain vaiheessa tietenkin aina pitkän rundin, kun lähtee pitkälle rundille, mullekin on 5 soittajaa bändissä ja 3 roudaria ja se on oma riski juttu ja en mä voi asuttaa täysikäisiä jätkiä enää niin kuin 2 samassa huoneessa. Että kyllä jokaisella täytyy olla oma mahdollisuus. Hotellit on kalliita ja matkat on kalliita ja laitteet maksaa. Ja jos ei jengiä tule, jos etukäteen ajattelee, että ei jengiä tule, niin vekselihän siinä täytyy ainakin tehdä. Mutta jos sitä pelkää, niin eihän sitä voi lähteäkään sitten. Joo, ja siitäkin päästä tinkiminen on niinku sitten koko uran kannalta aika mahdotonta, koska niin hullua kuin tuo keikkoilla kiertäminen usein onkin taloudellisesti, niin se on ainoa keino, jossa sä tavallaan punnitset sen, mitä sä teet ihmisten edessä. Kyllä. Kaikki tämä, mitä tässä tehdään TV-kameroiden kanssa, niin on, tämä on enemmän tai vähemmän sitä peliä verrattuna siihen. Kyllä, mä oon samaa mieltä. Ja se, että sen lisäksi, että se käydään punnitsemassa siellä, niin tavallaan se käydään tarjoamassa jonnekin 100-prosenttisena jonnekin mestaan, jossa ei ole käyty tai voi niin kuin tehdä sen suoraan. Laulu, se on ollut minun iltojeni ilo. Ilo ihana, kun unen näkyyni. Laulu, se on ollut minun iltojeni ilo. Ilo ihana, kun unen näkyy yöni. Niin, laulu se on ollut päivieni ratto. Ja laulu se on ollut minun työni. Laulu se on ollut päivieni ratto. Ja laulu se on ollut minun työni. Thank you.
metsä heinä vain joilla. Laulain mun elämäni nuorten notkuun kuin kesä heinä vain joilla. Sillä on rinnoillaan riemun viitta ja hauskan huntu hartioilla. Niin on, sillä on rinnoillaan riemun viitta ja hauskan huntu hartioilla. Kaunis on kuolla, mutta hauska on elää. Hauskan maita mantereita kuljeskella. Kaunis on kuolla, mutta hauskempi elää. Hauska maita mantereita kuljeskella. Hauska on hulipili. Toisten iloks sekä itsens lauleskella. Hauskaa on hulivilin huolia vailla. Toisten iloks sekä itsens lauleskella. Täyttäkäämme ikävyyden loviin. Ottakaamme ilo irti elämältä ja täyttäkäämme ikävyyden loviin. Sillä myöhäistä on silloin myöhäistä, kun tuonen tuville ollaan. Ja hiljainen on mullan musta povi. Myöhäistä on silloin, kun tuonen ollaan, ja maton suu, se viimeinen on ovi. Onko sinulla sellaisia unelmia, jotka on jäänyt toteutumatta tai joita niin kuin kierittelet edelleen esimerkiksi niin kuin ammatti? Golf tai biljardiurasta. Ei, yksi semmoinen niin todellinen ammatinvalintakysymys mulla oli jossain vaiheessa nuorena miehenä oli ammatti jalkapallomaalivahdin ura. Oletko luopunut siitä? Kyllä mä nyt jo mutta mä olin tosi hyvä maalivahti jossain vaiheessa. Mä
mä sytyin siihen juttuun sillä lailla, että mä uskallan sanoa näin, että mä olin hyvä maalivahti. Mä pelasin mestaruussarjassa asti. Mä sytyin siihen sillä lailla Helsingin olympialaisissa. Mä olin 6 vanha ja isä vei mut katsomaan Unkari-Jugoslavia loppuottelua. Ja mä olin taakse B-katsomoa sillä lailla, että mä näin maalivahtityöskentelyä. Ja silloin mä päätin, että tommoseksi mä haluan. Ja mun mielestä sehän on, kyllähän urheilija on entertainer ihan varmasti esiintyjä. No varsinkin nykyään. Nykyään. Ja kyllä se oli uskomatonta, kun täys stadion oli ja sitten maalivahti ottaa rankkarin kiinni ylänurkasta. Niin kyllähän siihen syttyy. Ja kyllä mä aloin tietoisesti, niin kuin, mä aloin jossain vaiheessa harrastaa semmoista ajatusta tai harjoittaa semmoista juttua, että mä päätin, että mä pystyn hyökkääjän liikkeen ennen laukaisua näkemään hidastettuna ja pallon tulemisen hidastettuna. Mutta itse toimia oikeassa ajassa. Ja mä uskon, että mä muutaman kerran onnistuisin. Ihan totta. Yes. Liittyykö tämä selvän näkemiseen vai nopeuteen? Mä tiedän, liittyykö se selvän näkemiseen. No kyllä, mä uskon, että se liittyy siihen, että pystyy niinku tota aikaa käsittelemään sellainen suhteellisena. Mutta se on, kyllä se on keskittymisjuttu. Mm. On se muutaman kerran rankkarin kiinni otettuaan ja sillä lailla, että havahtuu siellä esimerkiksi vasemmassa alanurkassa ja pallo on kulmalipulla, niin siinä on tapahtunut jotain, mitä sä et pysty analysoimaan jälkeenpäin. Koska sä et voi muistaa sitä. Se on niin nopea reaktio. Se on täytynyt ottaa ne pari askelta niin nopeasti ja aavistaa se juttu. Mutta se on torjuttu. Niin. Ei niitä montaa, mutta tarpeeksi monta, että se jää vaivaamaan. Mä tahdokkaan kuin laulaa, niin laulaa, kun laulut mun helkkyvät rinnassain ja pyrkivät pitkin kaulaa. Mitä voin minä sille, jos maailma vain mulle se virsinä helkkää, jos rytmejä on ilot ihmisten ja surut on sointua pelkkää. Ja minkä mä taidan, jos elämätää vain mulle on suuri runo, mihin saimme me luojalta langat vaan ja luojalta käskyn puno. Me punomme kehdosta hautahan, me punomme puramme jälleen, kunis laulumme kuolema katkaisee ja sen viemme me virittä jälleen. Kuka viepi viisahan päätelmän, kuka piirteli pilkkataulun, kenen pivos on pieniä runoja vaan, kenen kädessä sankari laulu. Mut olkoon se tunnelma komppa vaan, tai mien mietelmä syvää. Runot kaikki ne luojalle kelpaavat, jos runo on muuten hyvä. Ei huolia siitä, jos jossakin ei yhtynyt tahto ja voimaa. Kun tahto vaan oli oikeaa ja aatteen aateloimaa. Ja katso hänne, jos kompastuit sinä joskus riimien kiviin. Kun loppu se oikein soituvi vaan, ei kulje hän rivistä riviin. Oi auttaus luojani soitumaan, mun lauluni latva hyvin. Oi auttaus yhtenä heilumaan, mun lauluni latva ja tyvii. Runon hyvän, jos mistä sen katkaisee, niin runo on sentään runo. Näin ystävä aina se yhdeks puuks, ne sielusi säikeet puno. Me punomme kehdosta hautahan. Me punomme puramme jälleen. Kuin kauan tiedämme emme. Paras aina ois sointunsa sommittaa. Paras aina ois sointunsa sommittaa. Kuin oisi se viimeisemme.
kaksi. Tarjouksia ja kysyntää tulee joka puolelta erilaisiin asioihin. Olin sitten niin kuin teatterin tekemistä tai käsipalloa, niin onko sun ollut vaikea sanoa ei? On. Mä oon vasta oikeastaan viime aikoina jollain tavalla oppinut sen. Koska mä toivon, että se ei ole vanhenemista ja hyytymistä, mutta että mä oon jollain lailla alkanut enemmän ja enemmän antaa arvoa sille ihan vapaalle ajalle ja sille, että on mahdollisuus vähän irrottautua näistä jokapäiväistä kuvioista. Niin mä oon oppinut jonkin verran sanomaan ei, mutta mä oon huono sanomaan ei. Samoin kuin mä oon huono puhumaan rahasta, että sen takia se on hyvä, että joku ohjelmatoimisto hoitaa sen puolen. Mä lähtisin ilmaiseksi keikkoille. Se on siis, tää on artistien perusvika. On. Kaikki on noissa kelvottomia. Ei, mutta ei ne kuulukaan meille. Niin, ei kai. Jos siinä on hyvä, niin mä luulen, että on niinku aavistuksen verran artistina heikko. Joo, ehkä se on niin. Tämä on lohdullista. Mun mielestä se on lohdullinen ajat. Ainakin on hyvä tuurittaa tosiaan uskoon. Joo. Mutta oon mä huono sanoa ei. Entäs sitten, kun sä oot ollut näin pitkään bisneksessä mukana ja myöskin kauhean pitkään silmätikkuna, niin että et myöskin ison kansanryhmän silmätikkuna ja median riepoteltavana, niin koetko sä, että sä oot löytänyt siinä minkäänlaista balanssia, vai onko se asia, jonka kanssa koko ajan pitää kipuilla? No kyllä mä kaikesta huolimatta, vaikka usein loukkaa aika lailla se, että semmoisia yksityisiä, aivan yksityisalueen asioihin, että niistä saa lukea lehdistä, semmoisista asioista, joista ei ole halunnut kommentoida ja haluaisi pitää ne niin ihan ominaisia, jotka saattaa olla kipeitä asioita. Niin lukea niitä lööpistä, niin se ei ole kivaa, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että ja musta se on ihan paskaa. Mutta jonkinlaisen hinnan tästä julkisuuteenhan tässä kuitenkin on haluttu. Ammatinvalintakysymys. Niin, se on ammatinvalintakysymys ja kyllä mun täytyy sitten taas toisaalta sanoa, että kyllä mua aika hellästi on kohdeltu. Mäkin olen koittanut olla suhteellisen reilu. Sanotaan nyt lehdistöä ja otan kohta, että mulla on aika hyvät välit sit loppujen lopuksi. Että ei se ole montaa kertaa, kun mä oon joutunut soittamaan jollekin toimittajalle. Mutta muutaman kerran sillä lailla, että ajatelkaa nyt esimerkiksi, miltä lapsista tuntuu tämmöinen juttu, kun ne tekee omia yhtälöitään. Niin. Mutta aika helpolla mä oon päässyt ja ei mulla hirveästi valittamista, mutta et sanotaan, että kyllä mä haluaisin joskus vetää ihan nollittaa ja vetää ihan vapaalla ja kyllä mä välillä vedänkin, mutta kyllä siitä helposti sitten kun löpeessä on. Mm. Tulokset saa lukea, että miten kiva on ollut. Onko sulla semmoinen, niin just, niin. Onko sulla semmoinen fiilis, että tämä on katkerien ihmisten maa? Joskus tuntuu siltä, mutta mä luulen, että siitä ei kuitenkaan sit ole kysymys. Mä uskoisin vaan, että nämä tunteet on niin syvällä omassa kassaholvissa, että niiden lukkojen ja avaimien etsimiseen menee niin pitkä aika, että sinne jo etelähemmo on mennyt ohi. Monen kertaan. Zip. Thank you.
yli kaiken mä rakastan. Sinä taivaani, päällä maan. Minä maiset murheeni unohdan. Sinisilmiis. Katso saa. Minä maisen murheeni unohdan. Sinisilmiis kun katso saa. Ylin riemuni on, mitä toivoisin. Sä kun istut mun rinnallain, olet kaikkeni aarteni, talleni, olet onneni, unelmain. Oi, sallitan, sallitan et. Sinisilmiäs, armaan. Mä jos kauas sun luotasin, joutuneen. Kuvas seuraa on matkalla. Mä jos kauas sun luotasin, joutuneen. Kuvas seuraa mun matkallain, matkallain. Ylin riemuni oot, mitä toivoisin. Sä kun istut mun rinnallain. Olet kaikkeni, aarteni, alleni, olet onneni, unelmani. Oi, sallitan, sallitan, että mä sulten sinisilmiäs, armain. Mä jos kauas sun luotasi joutuneen. Kuvas seuraa mun matkallain. Mä jos kauas sun luotasi joutuneen. Kuvas seuraa mun. Matkallaan.